Mitä se mullan seulonta on käytännössä? Miksi nyt sit muka aiheuttaa niin paljon melua täällä soraliike lehtovaara alueella Tämä on Soraani kanava ja mä oon Hannu Heino. Ja tervetuloa mukaan. Eli nyt lähdetään käymään sitten läpi tätä myönnettyä ympäristölupaa, ja pohjustamaan sitä ennen kaikkea niille, jotka haluaa tehdä valituksen. Käydään näitä yksityiskohtia läpi. Ja käsittely voi olla vähän sekavaa, koska mä teen aika lailla voimieni äärirajoilla, koska mä teen samaa sitä omaa valitusta ja tutkiasioja ja muuta. Niin pahoittelut. Mutta mä uskon, että kun olette kärsivällisiä ja rauhassa katsotte, niin kyllä ne tiedot tästä löytyy. Eli ensin mainitten sen verran, että nyt teille, jotka valituksia teette ja muuta, niin tämä aluevuokralainen, tämä Tehan Oy, joka on vuokralaisena tuossa uudella alueella, niin he tosiaan touhu edelleen öisin ja läpi vuorokauden. He oli ympäristöinsinöörille antanut semmoisen lupauksen sen mun yötyövideon jälkeen, kuukausisen jälkeen, että he lopettaa sen yötyön, mutta näin ei ole. Et tosiaankin tänään on tiistai 24. toukokuuta ja tota, eilen eli 23. toukokuuta Kello 23.38. Kävin katsomassa sieltä lähti kaksi näitä hiapautoja, mitä olette näin videon nähnyt, niin meni onossa peräkkäin tosta lähti tonne Turkuun päin. Eli kello 23.38 lähti pois. Miksi mä menin kattomaan, niin oli se, että koska se meteli oli hirveetä, kun muutenkin on huono olo, niin meteli oli hirveet sitä ennen. En pystynyt, pystynyt menemään tonne uudelle alueelle, jossa he oli, vaan, vaan tosiaan sit, sit lähin lopulta kurkkasin tosta pihalta, kun he lähti, niin he meni jonossa, kun köyhän talon porsaat. Molemmilla oli tämmönen lavetti perässä. Okei. Toinen tämän tehani hommista oli tänään 24.5.22 aamulla noin 5 minuuttia yli kuuden aamulla. Niin he tuli taas tämän Hiab-auton kanssa, jossa oli tämmöinen kuljetuslavetti perässä. Koneen kuljetuslavetilta vaikutti, niin he ajoivat tänne Varsinaiselle vanhan luvan alueelle Eli tästä Uitontien liittymästä silloin 605 Sisälle He ajoivat tonne alueelle sisälle Ja Mä olen siinä sitten siinä ulkona jo Taas kun en saanut unta niin menin kurkkaamaan Ja tota, He ajoivat sinne alueelle sitten he teki uukkarin siellä ja ajoivat sieltä pois Ja lähti silloinkin sitten sinne Turkuun päin. Ja silloinkin oli touhunut jo jonkun aikaa siinä uudella Että he tuli uudelta alueelta viisi minuuttia yli kuusi tänne vanhalle alueelle. Tarkoituksena lastata jotain näihin tyhjiin autoon ja peräkärryyn, mutta sitten he muutti mielensä ja lähti pois, kun kuvattiin kameran kanssa näistä tämä alue käynti, niin se tuli kuvattu kännykkäkamera, mutta en saa siirretty sitä nyt jostain syystä, syystä tietokoneelle, niin sitä ei saa tähän. Mutta tämmönen, että niinku tehan touhua yöllä, touhua läpi vuorokauden, muistakaa, muistakaa tämä koko ajan. Käydään näitä läpi kyllä. Niin sitten mennään varsinaiseen aiheeseen, eli mullan seulonta tällä alueella. Ja mullan seulontapaikka, paikka, se varsinainen Lantalan edessä oleva mullan seulontapaikka, niin se on tämä tässä näin. Näette. Ja se lanta on täällä hallissa. Eli niin kuin huomaatte, niin ei yrittäjällä ei ole mitään haju, miten sitä lantaa pitäisi käsitellä ja muuta, mutta se nyt vaan on tuolla hallissa. Joo, ja sitten tämä itse tapahtuma on sellainen, että täällä on tämmöinen rumpuseula. Tossa näette sen rummun tuossa kaivinkoneen edessä. Ja Tää toimenpide tapahtuu niin, että tämä kaivinkone ottaa tästä, kun näette, niin se on tämän kasan päällä. Ja tässä, tässä kasassa on sitä mullan raaka-ainesta. He ottaa sitä kauhalla ja pudottaa sen kauhallisen tänne niin, että se kulkee tavallaan tämän rummun läpi sillä tavalla, että tämä rumpu pyörii niin kuin pyykinpesukoneen rumpu ja sitten se valmis tuote, mitä myydään, mikä tulee liukuhihnaa pitkin tähän kasaan, niin se tulee niistä, jos ajatteis pyykinpesukoneessa, niin niistä reijistä, mitä siinä rummussa on, niin se valuu niiden läpi ja sen alla on sitten liukuhihna, mikä tuo tämän valmiin kasan. Ja se on semmoista vähän verkkotyyppistä se rumpu, että siitä tulee tosiaan se hieno aines valuu sinne alapuolelle tippuu läpi ja tulee tähän kasaan ja se aines, joka ei sovellu sit myytäväksi pihamullaksi, niin se ei mene täältä rummusta mihinkään, vaan se pyörii täällä koko ajan ja lopulta kun sinne laitetaan lisää ja lisää lisää tavaraa, niin tämä rumpu on auki täältä toisesta päästä, niin silloin se tietenkin sitten, kun se on täynnä jo, niin se pikkuhiljaa täältä alkaa valumaan sitten kivet, isot kivet ja sellaiset pois. Ja sitten niin kuin huomaatte tässä, niin kuin täältä tippuu ne kivet ja muut, niin tässä on taas liukuhihna ja tässä on kasa, mihin se menee se aines. Eli tämä on sitä aineesta, mitä ei voitu käyttää siihen myytävään multaan, vaan se tuodaan tänne, tänne alaspäin, eli tä, tästä niin kuin kuvan suunnassa alaspäin. Tämä on otettu pohjoissuunnasta niin kuin tähän multaseulaan nähden, niin tämä kone on pohjoisessa siihen nähden, eli Eli se on täällä pohjoisella puolella se, se tosiaan se kasa, johon tuo ylimääräinen tavara laitetaan. Ja nyt on puhuttu siitä, että minkälaisia ääniä tästä tulee. Niin tämä on varmaan aika helppo hahmottaa tämä, että kone, kaivinkone tässä on, se ottaa tuosta tavaraa ja pudottaa tuonne seulaan. No siinä on se kaivinkoneen ääni. Se, sen ei tarvitse kaasupohjassa tehdä, koska toi ei ole raskasta, se ei ole sitkeätä maata, ei painavaa maata eikä muuta. Se ei tee kaasupohjassa. Se, se ei myöskään, sen ei tarvitse tehdä täydellä nopeudella, koska tänne ei voi pudottaa koko aikaa täydellä vauhdilla, vaan se joutuu aina semmoisen Olisiko jotain viitisen sekuntia aina kauhojen välillä odottelemaan, ennen kuin se on taas mennyt läpi se edellinen. Mutta se, että kaivinkone on tällä tavalla tämän kasan päällä, niin sehän moninkertaistaa sen äänimäärän, mitä, mitä se niin tuottaisi, jos se olisi maan tasalla. Ja... Se, se tekee siitä kuitenkin melko äänekkään siitä toiminnasta. Mutta sitten ennen kaikkea normaalisti, kun siis se seulonta on käynnissä, niin tämä, kun tänne rumpuun tiputetaan tätä tavaraa ja siinä on ne kivet ja muut joukossa. Eli siinä on ihan semmosia niin kuin. 15-20 senttisiäkin kivi jopa joukossa. Totta kai yrittäjä koittaa vähän, ettei sen olisi ihan kauheeta, koska ei sen trumpukaan siitä pidä. Mutta niin sitä ei voi välttää, vaan semmosia 10-15-20 senttisiäkin kivi on. Ja kaikkea sitä pienempää tavarauksia, kiviä ja muuta. Ja sen voitte nähdä tässä vieressä olevassa kasassa. Niin kuin näette, niin tässä selvästi hahmottuu nämä... Niin kuin... Erilliset osaset näkyy näinkin niin kuin etäältä otetussa kuvassa, niin näkyy nämä kaikki erilliset. Se tarkoittaa, että siinä on isoja kiviä. Ja se on aivan eri maailmansa. Että kun iso kivi pyörii tällaisessa metallirummussa, se pyörii melko pitkään. Sen takia, koska lehtovaara on saita rahan perään, niin, niin, tämä rumpu ei ole sillä tavalla, että sehän voisi olla niin melko kalteva tänne, tänne päin, mistä tämä jäte sitten tulee ulos. Jos se olisi kallellaan sillä tavalla, niin silloin ne, mitkä ei, ei mahdu läpi sinne käyttömulla joukko, niin ne aika nopeasti sitä kaltevaa pintaa valuisi tänne pois. mut niin se ei ole. Sen voitte todeta tässäkin kuvassa ja videossa, jonka käynnistän kohta. Niin tota, niin se ei ole, vaan se on hyvin vaakatasossa. Eli ne, jokainen kivi pyörii siellä semmosen niin kuin vähintään minuutin verran, ennen kuin tippuu. Mut voi pyöriä monesti montakin minuuttia, koska ei sitä kiveä sieltä ruveta kaivamaan, sinne vaan lyödään lisää tota tavaraa. Ja... Kun näette tässä, niin jos se tavara, se uusi, mikä lyödään, niin jos se menee tänne rumpuun, sijoittuu sillä tavalla, ne, mitkä sinne jäi ne kivet ja muut, ne ei olekaan täällä reunan puolella, vaan ne jääkin sillä tavalla, että ne jää tänne, tänne oikeeseen reunaan ja se uusi materiaali tulee tähän keskelle, niin tajutte, että se, sehän ei pääse se kivi pois sieltä, vaan se hakkaa ja hakkaa ja hakkaa sieltä. Ja tosiaan se on vaakasuorassa, se ei ole vino. Ne, ne ei tule sieltä pois, kun sit aikanaan todella hitaasti ne kivet. Ja missään nimessä niin mitä ylimääräistä ei tehdä jossain niinku välillä, että otettaisiin jotain kiviä sieltä pois, koska se on bisnestä, se on kiirettä, sitä painetaan koko ajan putkeen. Mitään ylimääräistä ei tehdä sinä aikana, kun toi kaivinkone painaa täysillä tonne tuonne seulaan sitä tavaraa. Et jos siellä joku kivi paukkuu tai jotain, niin se paukkuu sitten vaikka koko päivän hällä väliin. Paitsi jos on niin iso joku tavara, että se uhkaa hajottaa sen vehkeen, niin sitten ei tietenkään. Mutta mut tuommoinen 10-15 senttinen kivi, niin ei se hajota yhtään mitään, kun siellä on vielä sitä muuta multaakin joukossa. Niin se vaan paukkuu jumalattomasti. Niin. Tämä on se periaate. Ja tosiaan tässä toiminnassa niin tämä multakasa, tämä syntyy siihen sitten to, todella tämä kaivinkone ja seula työskentelee niin kuin äsken kuvasin. Liukuhihnaa pitkin se nousee aika korkealle. Sitäkin kuvaili aikaisemmin, että et tulee tämmöinen pyöreäpohjainen pohjainen kartio kasa. Kunnes sitten tulee tämä liukuhihnan nokka vastaa ja sitten ei voi siihen kasaan laittaa enempää. Tässä on melko täys kasa tässä kuvassa. Niin. Tämä on se myyntikasa. Tästä sitten asiakkaille sitä lastataan. Siitä puhutaan kohta. Mutta sitten tosiaan, niin mitä tässä sitten muuta tehdään? No tämä, tämä tosiaan tämä yli, maa, eli tämä jäte, niin tämä pitää tästä ottaa pois. Ja kun tota, tehdään kovalla vauhdilla tätä toimintaa, et ei sitä tehdä niinku kuin sillä pieni hiukka kerrallaan, vaan sitä, sitä, painetaan monta päivää sit putkeen, koko se sallittu aika, ja välillä vähän enemmänkin, mutta sanotaan, että koko se sallittu aika, niin, niin silloin pitää tätä, tätä kasaa, tätä pitää niin tyhjentää, eli pyöräkuormaaja tulee ottaa tästä, ja vie tänne etualalla ala olevaan täytemaa kasaan. Näette niin tätä muuta aluetta tässä, tässä vähän ajan päästä. Niin tota, elikkä, ja kun kaivinkone ottaa tätä tavaraa tästä, niin se tapahtuu sillä tavalla, että se laskee kauhan maahan, siis sillä tavalla, että se kauhan etureuna, on kiinni maan pinnassa. Sillä tavalla vähän kuin rikkalapioon koittaisit saada roskia, että jos sulla on se rikkalapio ilmassa, niin se tavara menee sinne rikkalapio alle eikä sinne lapioon. Niin se painaa sen kauhan tiiviisti kiinni maahan ja sitten se ajaa niinku tätä päin tätä kasaa ja ottaa sitten sen kauhallisen vielä pois, tekee sen uudestaan ja uudestaan. Eli tämä, kun se kauhaa maassa ja silloin ajeta, niin se pitää älyttömän kovaa meteliä. Ja sitä hommaa tehdään tällä alueella todella paljon, jatkuvasti, joka päivä. Kaikkien kasojen kunnostus vaatii sitä samaa. Eli kun siinä on niitä lastotestippuneita hiukkasia ja kaiken näköisiä muuta, niin kulkuväylillä ja, ja kasa on epäsiisti ja muuta, niin se yleisin toimenpide on se, että lasketaan pyöräkuormaajan kauha maahan, sitten ajetaan kauha maassa ja otetaan ne tosiaan samalla tavalla kuin rikka lapioon otetaan roska niin ne tavarat, sinne siis laitetaan sinne takaisin kasaan, siivotaan pois, viedään johonkin alueen nurkaan, riippuen mitä tavara on. Mut, Tämä on semmoinen yleinen toimenpide, se on jumalattoman äänekäs. Ja sama toimenpide koskee sitä, kun tämä valmiin maa-aineksen kasa lastataan, oli se sitten pieniin tai isompiin kärryihin, niin sitä kasa ei koskaan käsitellä sillä tavalla, että se kauha vaikka ensimmäisellä kerralla lykättäisi, sanotaan vaikka tuosta 10 sentin korkeudelta tai jotain, että se kauha menisi pehmeeseen multaan, jolloin se olisi aika hiljainen, kun mullaston on kysymys. Niin sitä ei koskaan tehdä niin, vaan jotta tämä, niin kuin näette, niin tämä alueen tämä pinta pysyy siistinä, niin joka kerta, kun se ottaa tästä tavaraa, niin se laskee sen kauhan, painaa sen kiinni maahan sen kauhan etureunan ja lykkää sen syvälle tonne kasaan. Ja totta kai, kun siinä maassa on kaikki epätasaisuutta ja muuta, niin se saa aikaan myöskin valtavaa tärinää, koska se on kumirenkaiden päällä se pyöräkuormaaja, niin kun se aina hiukan tökkää johonkin se kauha ja sitten vapautuu siitä niin kuin sekunnin murtoosassa, niin sehän aiheuttaa heiluri heiluriliikkeen niiden kumipyörien takia. Siitä tulee tärinä. Ja tosiaan niin tätä tarvii tehdä koko ajan näissä kahdessa asiassa, tämän valmiin kasan kanssa ja tämän hylkyaineskasan kanssa. Sitä, sitä tehdään jatkuvasti. Nämä on semmosia asioita, mitä Lehtovaara ei koskaan kerro näissä, kun on, on kyse näistä, kun haetaan näitä ympäristölupaa, niin ei kerro koskaan, mitä, mitä hän oikeasti tekee. Ja siksi nää on pakko tehdä näin, että vaikka sitten näin kuvien ja videoiden myötä, niin katsotaan, mitä oikeasti tapahtuu. Ja tässä tosiaan niin näette, niin Tämä on kanssa tosiaan eilen ja 5 yli 7 suunnilleen illalla tehty. Eli lastipurku ja lastin käsittely on kielletty. Tai jos noudatetaan sitä uutta lupaa, niin sit se ei ole kielletty. Mutta minä en noudata sitä uutta lupaa, koska mun mielestä se on lain vastainen. Eli mä kyllä vainoan ihan samalla tavalla siitä, siitä, luparikkomuksesta edelleen, että mä väitän koko ajan, että vanha lupa on voimassa, uusi lupa ei voi olla voimassa, muutokset oli aivan liian suuria, ei, ei kuulu ympäristölautakunnan valtuuksiin antaa semmoisia asioita yrittäjälle tehdä, että se on niin kuin, se vaan ei käy, vaan vaan tosiaan vanhan luvan kanssa mennään. Toki tehdään valituksia siitä, että se pitää, pitää peruuttaa tämmöinen erikoisoikku, ja siitä tehdään erityinen valitus, tai mä ainakin teen siitä erityisen valituksen, kunhan mä nyt otan tarkkaa selvää, miten ja mihin mä teen sen, niin sen, että tämä päätöksen, niin, kun, niin se pitää kumota siksi aikaa, kunnes, kunnes se on käynyt oikeusasteet läpi, koska muuten tässä voi mennä 3-4 vuotta. Miettikää sitä. Joo. Eli ollaan tosiaan vähän yli seitsemän, eli lastaspurkulastin käsittely on, on kielletty, tai ei, ihan miten haluatte. Niin, tota, niin, mitä täällä tapahtuu? Niin täällä muuten näette sen, kun olisin yhden videolla, kun se Oudosti teki kanssa tässä sitten jo kielletty aikaan, niin siirteli sitä hiekkaa pyöräkormaan kanssa. Jos muistatte, oli semmoinen kännykällä kuvattu pätkä, niin se tapahtui täällä. Ja, ja siinä tapahtui semmonen, että hän teki tähän jonkun näköisen niin meluvallin, mikä on aika hienoa, koska kuvaus drone on tuosta paikasta pohjoisen suuntaan. Ja pohjoisen suuntaan on se suurin ongelmallisin asutus. Ja sitten se minä ja ne muut lähimmät, ne on sitten taas tänne, tänne vasemmalle, eli tänne niin itäänpäin. Niin, niin kuin huomaatte, niin näihin suuntiin ei ole minkäännäköisiä meluvalleja, ei, ei minkäänlaista meluvallia, vaan hän kasas nyt meluvallin tänne näin. Ilmeisesti se on varmaan joku ympäristön kanssa, ympäristöinsinöörin kanssa tehty joku hyvä velihomma, mihin liittyy varmaan sitten ne uudet karttaliitteet ja muu, mitä me ehkä joskus pääsemme näkemään, jos ei niitä julisteta salaseksi. On tää niin, niin hauskaa tämä. Niin tota, tätähän silloin kasas jostain syystä tänne tämmöistä ihme meluvalli. Mikään ainoa suunta, missä ei ole ihan lähellä kiinteistöä. Kaikissa muissa on, täälläkin on jopa. Ja sit ympäri tän, ni niin tänne asti, niin täällä on. Mut toi on niinku ainoa suunta, kyllä sielläkin on asuntoja, mut, mut ihan tässä pöpelikö se ei ole. että ne on sit sen verran kauempana, mä uskon, että niille ei ongelmi. Niin tota, mihinkään näistä suunnista, missä oikeesti häiriö on, ei ole meluvallia. Tää, tää on ihan, ihan hauska juttu. Mä jatkan tästä meluvallista vallista ihan, ihan kohta lisää. Mä koitan pitää tänne niin kuin loogisena tän jutun, mutta mut niin katsotaan nyt miten tää sujuu. Koittakaa kestää. Eli nyt pistetään <coughs> tämä video käymään. Ja nyt tosiaan sitten pistetään video käymään näette täällä tosiaan tämä pyöräkuormaaja tekee. Ja tämä on se kyseenalainen aika nyt se seitsemän tilalla. Niin tämä ei näy sieltä, kun te kattelette sieltä, missä ihmiset kulkee autolla ja muuta siitä alueen ohi. Niin tämä ei näy kunnolla. Se on sen verran täällä kätkössä, mutta niin kuin näette näin meluvalle ja nämä vaan tällaisia, että täällä piilossa on hyvä tehdä. Niin mitä tämä tekee tässä, niin kun Soraliike Lehtovaara sanoo tosiaan, että niin kun, silloin kun seulontaa tehdään, niin tämä kaivin kone pysyy paikallaan. Se vaan siirtää tästä tosiaan tänne seulaan, niin kuin äsken kuvasin, sitä tavaraa, niin kuin se tekeekin. Ja ainoa mitä tarvii tehdä on sitten tämä jätekasanpoisto, ja tämä valmiin kasan poisto. Nämä on ne, mitä tarvii tehdä siellä alueella, pyöräkuormaajalla. Mitään muuta ei tarvitse tehdä. Ja tästä näette nyt jotain, mitä tarvii tehdä. Koska kun katsotte tätä nyt, niin huomaatte, että tässä tämän kaivinkoneen ympärillä niin ei tässä ole mitään, mistä ottaa mitään muuta. Tässä on tämä pieni kasa, minkä päällä tämä kaivinkonekki seuloo, mutta ei tässä sitä ylimääräistä, mitä seulomiseen riittää, niin eipä sitä tässä juuri ole. Että jos huomaatte, että tässä on tämmöinen harmaan ja tummemman raja, niin se on tästä ihan telaketjus lähti, ottanut tämänkin puolen niin kuin tyhjäksi tässä aikaisemmin jossain vaiheessa päivällä. Ja missä se multa on, jos ei se ole tässä, että tämä tosiaan voisi olla paikalla ja ottaa sitä. No se multa on täällä. Tämä kasa täällä on sitä multaa. Eli se, on, se on sellainen asia, mikä tuottaa aivan hirveän lisämelun. Ja niin kuin tässäkin huomaatte, niin tämä on sellainen asia, Minkä nämä yrittäjäperheen jäsenet mielellään itse tekee iltapuhteena, ne voi tehdä sen hyvinkin myöhään illalla tai yöllä. Just sen takia, koska se ei näy ohikulkijoille. Se kuuluu kyllä. Voi olla totta, joskus ihmetelle, mikä ihme Jyrinä, mutta ei siellä tapahdu mitään. Niin se korkeintaan vilahtaa hiukan siellä. Mulla on tosiaan siitä, siitä video, mutta mä en saanut sitä kännykältä siirrettyä. Niin niin tosiaan tämä pyöräkuorma ottaa sen mullan täältä muulta kasasta ja siirtää sen tähän. Ja nyt kun se tekee sitä lantatoimintaa, se ottaa myöskin sit lantaa täältä hallista ja tuo sitäkin tähän. Ja <köh> nyt voitte ajatella, että no, eihän se nyt ole hirveetä, että ne on pehmeä materiaali ja muuta. Mutta katsokaa tätä, tätä alueen pintaa tässä taas. Niin eikö on melko siisti ja puhdas. Niin. Ja täällä on enimmäkseen tosiaan tämä alue on mun mielestä asfalttia kyllä ihan, ihan niin kuin, Voi olla, että jossain täällä ei ehkä ole kaikki, mutta, mutta tässä on enimmäkseen asfalttia. Joka tapauksessa kova maaperä. Mutta muistakaapa tämä, miksi se on näin puhdas. Siksi, koska joka kerta, kun tämä pyöräkuorma ottaa kauhallisen, niin se lykkää sitä kauhaa maata pitkin. Se kauha raapii sitä maata. Ja tämä on semmoinen iltapuhde, mitä tehdään niin seitsemältä kuin myöhemminkin, Silloin kun nämä yrittäjäperheen omat tyypit kerkeää heitä huvittaa nimenomaan sen jälkeen, kun asiakkaan on palveltu ja muuta. Niin sit he tekee tämän homman, eli eli tässä tosiaan sitten täytetään tää tota noin, niin kassa uudestaan, jotta toi kaivinkone voi jatkaa sitä. Tässä näette tosiaan niin Kauha menee pitkin maata ja sit nostetaan kasan päälle ja muuta. Että siihen maahan ei kerry semmoista epämääräistä tavaramössöä. Niin, niin. se tosiaan on tällainen tämä homma. Että et se pitää ottaa tuolta muuta kasasta se tavara. Se ei ole tossa, vaan sitä pitää tehdä. ja kun sitä tehdään kovasti tuota työtä, tuota seulomista, niin silloin myöskin toi pyöräkuorma joutuu koko ajan tuomaan tuolta multakasasta lisää sitä tavaraa. Ja mä tiedän, että nyt yrittäjät ehkä miettii sitä, ole, no, mikä, mikä kauhea siinä nyt on, että, niin kuin, että eikö, eikö, nyt saa tehdä, että miksi tuolla tavalla täytyy ja niin mäpä kerron nyt teille semmoisen yksinkertaisen esimerkin. Et sanotaan, että tässä omakotitalossa, kun pitää ja nurmikkoa, mulla on semmoinen äänekäs, pörisevä, työnnettävä leikkuri, niin sanotaan, että tulisi semmoinen sääntö, että et se, se pitää olla lupaa siihen, milloin saa ajaa ja muuta nurmikon. Niin kuin nytkin on jo taajamassakin, on, että yömelu ja muu on, on sillä lailla kielletty, mutta mä niin kuin jostain syystä, mä hakisin semmoista erikoislupaa, mä ilmoittaisin tuonne viranomaisille, että hei mulla on tämmöinen tilanne, mun tarvii niin kuin, työ ja muista syistä mun tarvii saada ajaa sitä niin kuin, viikonloppuisia öisin ennen kaikkea, mun täytyy ajaa paljon silloin kun on hiljaisuus, niin mun, mun, mun täytyisi saada semmoinen, semmoinen lupa, että mä saisin niin yöaikaa. Ainakin semmoisen 4-5 viiden tunnin putkeen joka yö ajaa sitä nurmikkoa. Et se olisi ihan välttämätön. Että et, muuten ei onnistu tää, tää mun homma. Ja no, miettikää sitä ensin. Se, se, niin kuin, se viranomainen kysyisi, että, että niin anteeksi mitä? et sulla on oma kotitalo. Niin. Juu, juu, mulla on oma kotitalo. Ja sun pitää sitä nurmikkoa ajaa joka yö 4-5 tuntia. Ei, kun, ei, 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 kun mä tarvin luvan siihen, mä, mä niinku saan ajaa 4-5 tuntia. Ai, ai, jaha. No mitä sä sit niinku oikeesti teet? Et kerro nyt, mitä sä teet, että me voidaan tietää, mitä, mihin sä sitä lupaa nyt haet. Niin. No, itse asiassa, sit kun mä saan sen luvan, että mä saan niin kuin 4-5 tuntia joka yö niin vapaasti leikata sitä nurmikkoa, niin en mä sit oikeastaan tee mitään. Että, no, mitä sitten, niin kuin, Mimmona se sun leikkuri on, että onko se semmoinen tavallinen työnnettävä, pörisevä polttomoottorivehje, niin ei, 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 kun tota, niin kuin varsinaisesti, niin mä leikkaan ihan, ihan puutarhasaksillani. Et, ai jaa, että sä leikkaat puutarhasaksilla, että nyt niin kuin, jaa, että kuulostaapa. No mut sit siihen varmaan menee se neljä ja viisi tuntia yössä, jos se puutarha saksilla, mut, mut eihän sit sit meluja, ja tää kuulostaa vähän nyt oudolta tää juttu. Niin. ja, ja sit itse asiassa kun mulla on se lupa, niin, niin, mä itse asiassa niin siihen menee vaan semmonen kaksi, kaks minuuttia ehkä yhtenä yönä kerran viikossa, ai, ai jaa, että kaksi minuuttia yhtenä yönä. Nyt, nyt tämä kuulostaa vähän niin kuin oudolta, että kun sulle ei ole kerran tarvetta, ja sä sanot, että sä et edes tee mitään melua, vaan, niin miksi sä sit tämmöistä lupaa? Niin. Ei, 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 kun, kun mä ehdottomasti, mä, mä, tarvin tämän, mä tarvin tämän luvan silti, että se, se on ihan välttämätön, että mä muuten ei pärjätä. Okei, siinä oli tarina tuokio. Mutta tästä nyt voitte käsittää, että kun sä haet lupaa jollekin, kysyt, että saanko mä tehdä tämmöstä, niin se on se, mitä mä oon nyt tuhat kertaa jo toistanut. Että kerro se, mitä sä oikeasti teet. Jos sä pyydät lupaa ihan älyttömän pitkille toimintaajoille ja sanot, että se on ihan välttämätöntä. Mutta sitten kun kysytään, että no mitä sä sitten teet, kun sä saat sen älyttömän pitkän toimintaajan, niin miksi se pitää olla niin pitkä ja mitä sä sinä aikana teet, niin vastaus on aina sama, että en, en mä oikeastaan tee yhtään mitään, mä vaan tarvin sen toimintaajan. tästä äskeisestä tarinasta nyt käsititte, varma, että kuinka älytöntä se on. Et jos mä haluan melskata yöllä, vaikka sitten ruohonleikkurilla ja pyydän siihen lupaa, niin kyllähän mun täytyy sanoa, että, että mä haluan tehdä sen neljä tuntia, viisi tuntia silloin yöllä sillä ruohonleikkurilla. Se pörisee niin maan pirusti. Kaikki herää, kaikki kärsii. Mutta kun mä haluan tehdä niin, niin niin se pitää silloin sanoa, jos niin aikoo tehdä. Et jos sit rupee niin ku, heti selittämään, että kun mä vaan saan sen luvan tehdä mitä tahansa, niin sit mä en oikeastaan tee kuitenkaan yhtään mitään. Se on ihan naurettavaa hommaa. Koitetaan päästä siitä eroon ja sen takia käydään tätä hommaa nyt läpi. Eli tosiaan, niin kuin tässä näitte, niin pyöräkuorma ja tätä, muuta multakasaakin siirrellään tässä. Ja se pitää kovaa ääntä ja kauhea ääni lähtee ennen kaikkea siitä, että teki tämä pyöräkuorma mitä tahansa, minkä aineen kanssa tahansa, niin se lykkää sitä kauhaa pitkin maata. Jos se ei lykkäisi, niin tämä piha olisi pikkuhiljaa täynnä kaikkea multakokkareita ja hiekkakokkareja ja kaikki. Eli se kuuluu siihen työhön, mutta miksei sitä voi sanoa ääneen, että, että käytännössä niin joka päivä mä ainakin tunnin verran ajelen edestakaisin pyöräkuormaajalla kauhamaata raapien, koska niin se menee. Ei yhteenmeno, yhteenmeno on vain muutama sekunti, mutta koko päivän jatkuvasti, puhumattakaan talvella kun lunta aurataan, kun kaikki nämä polut niin ajetaan kauhamaassa koko ajan ympäriinsä, niin siinähän se riemu syntyy. Niin tosiaan, sano yrittäjä se, mitä teet. Niin kuin te rehelliset yrittäjät, te, te sanotte, mitä te teette. Ja sitten mietitään se lupa, ja kun tiedetään vielä, että te tulette noudattamaan sitä, niin jos suurtakaan ongelmaa on sen myöntämisessä, se voi olla aika lailla siellä ylärajoilla sen kanssa, mitä naapurit voi kestää, koska kaikki tietää, että et sä et tee enempää kuin mitä se lupa sallii. Mutta tässä tapauksessa, kun tämä tekee kaikkea muuta kuin mitä lupa sallii koko ajan, sekä Lehtovaara että nämä muut tyypit täällä, niin eihän, eihän tästä nyt tule mitään. Mutta muistakaa tosiaan, että tässä on valtava määrä touhua. Ja pölyäminen on, on tässä hommassa yksi aika iso, iso juttu. Ja niin ja siitä on, on monet kokeneet haittaa, niin tässä on sellainen asia, että yksi, mitä en tiedä, oletteko huomannut tai ei, mutta kun täällä on ympäri piha näitä kasoja ja sitten on tämä hieno maa tässä pinnassa, tämän alueen pinnassa, joka on vielä raskas kalusto, se renkaat murskaa sen ihan semmoiseksi hienoksi pulveriksi, niin silloin kun tuulee, että puuskat on tuommoista 10 metriä sekunnista yli, niin tällä alueella on hiekka koko ajan, oletteko huomannut? Täällä lähtee valtavia pölypilviä. Ja näistä, näistä hiekkakasoista, niistä lähtee semmoisia ihan niin kuin Sahara-dokumentissa olette nähnyt, eli kun tuuli puhaltaa vaikka tähän sivuun, se nousee tästä ja sitten se lähtee semmoisena pyörteenä viemään hiekkaa tästä huipusta. Niihin kannattaa myös kiinnittää huomioon, eli pölyhaittoja syntyy, vaikka tällä alueella ei olisi kukaan, eikä kävisi kukaan, eikä siellä tapahtuisi mitään, niin pölyhaittaa tapahtuisi hyvin, hyvin pitkä aikaa, kunnes se kaikki hieno aines pinnasta olisi, olisi hävinnyt, ja jos ette usko, ettekä käsitä, sitten kannattaa katsoa niitä videoita ja nettisivuja, mistä kerrotaan siitä Yhdysvaltojen Dust Bowlista, siitä, siitä tota noin keskiosasta, mikä kuivu sen takia, kun se, se maa otettiin viljelykseen, niin se kuivu mureni ja sitten lähti hiekkamyrskynä pois, pois se koko ravinteikas peltomaa. Sieltä esimerkiksi voi, voi selvittää sitä, että miten se syntyy se, että kun, kun tällä tavalla tämä, tämä maa, maassa ei ole mitään kasvillisuutta, juuria eikä mitään muuta, niin se on täysin irtonaista tässä, että se lähtee kuin missä tahansa hiekkaerämässä, niin heti lentoon kun tuulee. Eli se aiheuttaa jo, aina kun tuulee, puuska on 10 metriä tai yli, mitä se on tosi usein tämmöisellä aukealla alueella, niin niin, niin, niin pölyhaittaa tulee ihan riippumatta, tekeekö yrittäjä yhtään mitään. Ja, ja sitten tämä varsinainen toiminta, niin tämä on yksi niistä, mikä synnyttää sitten, sitten niitä erittäin runsaita pölymääriä. Eli tosiaan kun kaivinkone laittaa sitä tänne rumpuun sitä tavaraa, silloin tulee paljon, paljon pölyä siitä. Ja, ja, kaikki tämä, kun se, se, kulkee ja sit tuuli ottaa kiinni siihen ja muuta. Ja jos se on erittäin kuivaa se materiaali, niin, niin pölyäminen on aika valtava. Ja tämä kaivinkoneen liike on sen verran hidasta, että siihen tulee semmoinen tavallaan pölypilvi, mikä on suunnilleen näiden näiden kattojen välinen alue tässä, niin se, se, on semmoisen sakeen pölypilven peitossa, kun toi touhuu. Mutta se, se ei tee semmoista massiivista pölyvyöryä vielä, vielä yleensä. Sit, no jos on tuulenpuske tai joku, niin sit se tietenkin lähtee siitä. Mutta se on tämä tää näiden kaikkien liikkuminen täällä alueella, joka, joka, nostaa sitä pölyä kaikkein eniten. Ja ja tämähän on kaikki tähän seulontaan liittyvä, kun tämä hakee tästä tätä multaa, vie tänne näin, se vie näitä, lastaa näitä kasoja asiakkaalle, vie tämän kasan, täällä on ne täytemaa kasat. Ja sitten tänne samaan suuntaan, niin tässä ihan melkein heti samaan suuntaan, niin siinä on kärsivä kiinteistö. Ja tosiaan, niin kun tämä pörrää tässä edes takaisin, niin se pölyn määrä on valtava. Ja sitten tosiaan näitä meluvalleja voitaisiin miettiä hiukan tässä. Eli nyt koitetaan pysyä mahdollisimman paljon tässä mullan seulontaan liittyvässä asiassa, koska, koska niin sitten taas seuraava video on seuraava yksityiskohta tästä hommasta, eikö niin? se meluvalli, minkä he sanoivat, että se on täällä alueen pohjoislaidalla on meluvalli, jonka takia tällä toiminnalla on meluvallin suoja. Niin ne, jotka ei nyt ole tämän tapauksen kanssa tuttuja, niin kun katsotte tätä kuvaa, niin voi tulla mieleen, että kun tämä on pohjoisessa tämä drone, eli tämä on se pohjone. Niin missä se meluvalli on? Niin se on mullakin se ihan sama kysymys, että missä se meluvalli on? Ei ole mitään meluvallia. No missä se yrittäjän mielestä on se meluvalli? Se on täällä. Se lähtee täältä tänne näin. Ja menee tästä, tästä niin kuin näiden kasojen rivistä tänne, tänne tota, pohjoisen suuntaan. Niin se on siellä. Niin tämä on semmoinen juttu, että niin kuin, anteeksi mitä. Että ei tarvi hirveästi nettiä selata tai muuta, kun tutkii, niin kuin, että mikä se meluvalli on, että mihin sitä käytetään, milloin sitä tarvitaan ja mikä sen tarkoitus on ja miten se toimii. Niin aika nopeasti oppii sen, et meluvalli on sellainen, mitä tarvitaan tosiaan silloin, kun on jotain tämmöistä toimintaa, joka aiheuttaa niin kuin valtavaa melua, silloin tarvitaan meluvalli. Ja miten meluvalli sit käytännössä toteutetaan? Se toteutetaan sillä tavalla, että joko sen häiriötä tuottavan kohteen, eli tässä tapauksessa tämän mullan seulontatoiminnan ympärille, tai sitten sen haitan kärsijän, eli sen jonkun ihmisen kotimökin ympärille, niin ihan siihen viereen tehdään se meluvalli. Ja ihan viereen tarkoittaa tosiaan niinku semmoista niinku 20 metriä tai alle etäisyydelle siitä toiminnasta. Jos se on kauempana, niin sillä ei ole juurikaan mitään merkitystä tämmöisessä aukeassa maastossa eikä muutenkaan, että... Semmoinen meluvalli, mikä on täällä, silloin kun toiminta on täällä, niin tälle ei ole minkäännäköistä virkaa, Varsinkin kun näette, kuin matala tämä on. Eli käytännössä tämä, kun tämä kone on tämä kasan päällä, niin se on sillä tavalla, että tämän vallin yli katsoessaan tämä pohjoispuolen asukas todennäköisesti näkee sen kaivinkoneen. Eli toisin sanoen ei se, edes ole siinä välissä ylipäätään, koska tuo on nostettu tuonne kasan päälle. Ja kun ottaa huomioon sen, että tässä kohtaa, mistä valli niin tämä, maan pinta on alempana ja se nousee tänne. Ja tämä kohta täällä on, on tämän alueen niin korkein maankohta, siis tämä maan pinta ilman muokkausta. Eli Tänne se nousee vielä se maanpinta, eli sekin niin kuin laskee näiden sitä, sitä tehollista korkeutta näiden meluvallien. Eli tässä näin niin ei ole meluvallia, ei minkäänlaista. Ja mun on erittäin vaikea käsittää sitä. Miksi tämmöinen ympäristöviranomainen kuin ympäristöinsinööri, jonka kuuluu miettiä näitä lupajuttuja ja valvoa lupia, miksi hän ei näin yksinkertaista asiaa tajua? Että se on aivan yleistä tietoa, se löytyy aivan helposti netistäkin, siis ihan luotettavilta tahoilta. Kaiken näköisiä esimerkiksi tutkimuksia, väitöskirjoja ja muuta löytyy. Niitä löytyy kirjastostakin esimerkiksi ihan jopa paperisenakin, missä kerrotaan sitä, mitä on todettu meluvallien vaikutuksista, niin kaikissa niissä on se johtopäätös, että ei näin kaukana olevalla meluvallilla ole mitään vaikutusta. Se ei ole meluvalli. Tämä on niinku näkösuoja tai kulkueste ikäville naapureille. No, se oli pikkasen huumoria. Mutta, mutta tota niin ei ole mitään meluvallia. Niin, tämä tää on tämä niinku, tää mullan, mullan teon tämä homma, että et suojausta ei ole. Samalla tavalla kuin tästä mennään niinku, itäänpäin, eli tuosta seulontapaikasta tänne suunnilleen, mistä mun Kursori on nyt suunnilleen, niin tonne päin on se mun mökki. Ja sitten tänne päin on ne, missä oli se yötyö ja tää on se uusi alue. Eli täällä on ne kiinteistöt, niin mihinkään tänne suuntaan ei ole minkäänlaista mitään, niin kuin, mitään tota noin, niin, sellaista melusuojausta. Että jos ihmettelette sitten tänne esimerkiksi tänne mun mökkiin päin, että missä se on se, se meluvalli. Koska sinnekin pitäisi olla joku jos niin yrittäjä on väittänyt. Niin se on tosiaan tästä vielä eteenpäin tonne päin. <laughs> Eli niinku, se on vähän niin toisessa piirikunnassa kokonaan. Et se, se menee niinku jo oikeasti naurettavaksi. Et voitte kuvitella, että mikä mitä täällä tapahtuu, tällä alueella mitä tässä nähdään, niin nämä vallit, jotka on täällä jossain ihan niin kuin todella kaukana, niin ei niillä ole mitään merkitystä minä melusuojana. Melusuoja on semmoinen, joka on välittömästi sen toiminnan vieressä. Niin kuin se, kun annettiin haketukselle lupa tänne, tukkien haketukselle, niin siinä sanottiin, että se tukeista tai vastaavasta tehty melusuoja pitää olla siinä välittömästi koneen vieressä, välittömästi koneen vieressä tarkoitti sitä, että ympäristöinsinööri mun mielestä katsoi semmoisen suunnilleen niin kuin ehkä 10 metriä tai alle. Eli todella vieressä. Silloin se vaikuttaa, jos se on vain jossain täällä joku tukkikasa, niin se ei ole mikään melusuoja. Se on vaan varastokasa, niin kuin nämä kaikki kasat täällä on varastokasa, ei ne ole mitään melusuojaa Niin. Tämä tää on tämä Tilanne. Sitten vielä haluan tähän videon tuoda, tähän videoon sen, että tämä mullan käsittely tosiaan, tämä tuottaa valtavan pölymäärän, että tämä on niin kaikki liikkuminen tällä alueella tuottaa valtavasti pölyä, koska sitä ei pysty huolehtimaan tämä yrittäjä, että se valehtelee, kun se väittää, että he huolehtii sen asian, mutta mutta se, mitä käytännössä on nyt tapahtunut esimerkiksi ihan tässä lähipäivinä, niin nyt, nyt tapahtuu se, että tässä on tämmöinen tankkiauto, missä on kastelulaitte. Näkee se vähän vuotaakin, tänne on valonut vettä. Ja tässä yhtenä päivänä tässä tarkkailin sitä semmoisen noin 20 minuuttia yhteen putkeen. Niin mä näin semmoisen rupeaman, että se oli niin mun mielestä tehokkain kastelu, mitä, mitä ikinä voi niin tällä alueella tehdä. Eli koko sen 20 minuuttia tämä auto ajoi niin se ajoi tästä ympäri, se jo tänne, sit se jo tonne ja siellä samalla tavalla tämän ympäri tuolta ja tosta takaisin, tätä lenkkiä, sit se jo tämän pätkän, tässä on se uitontien tulotie tänne, tänne alueelle, niin se ajoi myöskin tätä tulotietä tästä. Kaikki ne oli aivan läpimärkiä, eikä kyllä pölyä todellakaan missään. Se, si, siinä oli niinku kova duuni, että se oli varmaan niinku paras suoritus, mitä ikinä voi tehdä sen suhteen, että sitä pölyä mistä koittaa estää. Ja se ajoi kaiken lisäksi vielä se täältäkin ympäri täältä. Ja kasteli sen ja... Koko sen 20 minuuttia, kun mä, mä tarkkailin sitä, niin se yhtä mittaisesti koko ajan ajoi ympäri tota vähän reilua kävelyvauhtia. Ja Tämä on tärkeä pointti sen takia, että kun, kun niin kuin pohditaan sitä, että haluuko yrittäjä tehdä jotain, niin se on yksi asia sinänsä. Tähän asti yrittäjä ei halunnut tehdä tota koskaan. Moneen vuoteen niin tota ei käytetty kertaakaan tota auto. Paitsi muasi sillä takaa pari kertaa, koitettiin kastella, mutta muuten sitä ei käytetty ollenkaan. Mut niinku, nyt yrittäjä päätti ruveta sitä käyttämään, mutta mikä nyt selvisi, niin on se, että kuin paljon siinä menee vettä, kun tämä tosiaan suihkuttaa koko tätä aluetta, eli tätä lenkkiä, sitten tätä tulopolkua, tätä ympyrää, koko ajan ajaen tässä näin, niin kuinka valtava määrä kuluu vettä ja kaikkea. Niin, onko se realistista? Voiko se tehdä sitä? Kuinka kallista se on? Kuka heistä ehtii tekemään tätä tota koko ajan? Ja sen takia kiinnitin ensin huomioon siihen tulokseen, että oliko se märkä, estikö se pölyämisen. Niin tulos oli se, että Tämä, minkä näytin tässä, niin tämä alue oli märkä, eikä se pölynny hiukkaakaan tämä polku, mitä toi ajo koko ajan, niin se ei pölynny hiukkaakaan. Mutta totta kai se märkä hienoa aineesta tästä, niin se tarttu kaikkiin kulkijoiden ajoneuvoihin sitten ja ja siirty sitten niille alueille, mitä ei ollut kasteltu. Elikkä siinä suhteessa kaikki nämä muut alueet pölisi edelleen. Esimerkiksi täältä tuli, tuli kovasti pölyä, koska eihän se nyt luonnollisesti tämän kaivinkoneen ja näiden päälle sitä vettä ruiskuta. Niin. Tää, täältä tuli kova pöly. Samoin täällä oli alue joka puolella, mitkä oli täysin kuivia. Ja sitten tuota Uitontien parkkipaikka, se oli täysin kuiva. Ja koska tätä alueet kasteltiin niin voimakkaasti, niin ne autot, jotka kävi täällä, niin niiden renkaisiin tarttuu sitä hienoa hiekkaa, ja ne vei sen sinne Uitontien parkkipaikalle, ja ne vei sitä pitkän matkaa littoisten tietä pitkin vielä molempiin suuntiin, eli niidenkin pinta oli hienossa hiekassa, eli niitäkin ajamalla nosti valtavan pölypilven jokainen, kun meni siitä, eli littoisten tien kulkijatkin sen jälkeen lisäsivät sitä pölyrasitusta valtavasti näille naapureille, Ihan vaan sillä, että muuten asia on mitenkään liittymättä ajoi sitä littoisten tietä ohi. Eli se Märkä, hieno aine tarttuu todella voimakkaasti näihin renkaisiin. Ja kun varmaan tiedätte, niin yhdistelmässä on aika paljon niitä renkaita. Kun isossa yhdistelmässä on, on niin kuin yhdeksän akselia. Ja kahdeksassa niistä on yleensä neljä rengasta niin voitte laskea kuinka monta rengasta siinä on, mihin tarttuu se hieno aines. Ja sit kun se muutama kierroksen siinä pyörii, niin se kuivahtaa ja se aines tippuu. Ja se tippuu just sopivasti sitten siihen esimerkiksi mun kodin eteen. Eli tämmönen oli yksi ongelma, mikä, mikä estää sen, että tämmönen systeemi ei voi toimia. Että tämä oli paras mahdollinen kastelu, mitä mä on koskaan nähnyt. Niin kuin, tai mitä mun mielestä tällä alueella voi tehdä. Että on enempää ei kerta voi mitenkään tehdä. Että toiki oli jo niin ylimitotettu, niin sekään ei riittänyt siinä suhteessa, että hirveästi kuivia alueita ja märältä alueelta, se siirtyy renkaissa ja sitten kun renkaat kuivuu ja muuta, niin, niin siellä ulkopuolella ne muut kohdat alkaa pölyämään, eli Siinä suhteessa oli pielessä. No sitten kun se oli niin perusteellinen kastelu ja, ja niin, niin valtava se, se niin kun, Millä tarmolla siihen oli keskitytty tosiaan, että se tulos oli niin hyvä, hyvä kosteus kuin mun mielestä voi ikinä olla Tämä on muuten sitä samaa päivää, että se on niinku tässäkin näkyy niitä kosteusjälkiä vielä. Niin tota, paras mahdollinen kosteus, niin mä tarkkailin sitä, että kauanko se kestää, kun se kuivuu uudestaan. Että kauanko voisi pitää taukoa ennen kuin tarvitsee tehdä se sama homma uudestaan. Niin puolessa tunnissa oli käytännössä kaikki noin merkittävät kohdat oli kuivia sinne jää tosiaan tämmöisiä länttejä, mihin jää lammikoita ja muuta, niin mitkä taas on sitä, että tässä tarttuu niinku renkaaseen sitä märkänä sitä materiaalia, ja sitten se tippuu jonnekin muualle, mistä se sitten sen jälkeen kuivuttuaan taas niinku lähtee pölynä ilmaan. Eli. Mutta käytännössä, käytännössä, se on, on kuitenkin niinku kuiva. Eli jotta sen pölyämisen saisi kohtuulliselle tasolle, niin tuolla autol pitäisi ajaa jatkuvasti aina kun siellä tehdään jotain. Silloinkin kun asiakkaat käy, niin pitäisi, koska se, se kulkeminen, ja se liikkuminen ja siinä alueella on se, mikä nostaa sen kaikkein suurimman kokonaisuus, kokonaispölyn niin kuin yhteensä niin tämä tekee sen, että se pölyn estäminen on mahdotonta. Ja lisäksi, niin muuta multa pitää seuloa kuivana. Kuka seuloo tommosella niin kun seulalla, missä hieno aineksen pitää mennä läpi, niin jotain märkää materiaalia. Joten kun nämä viranomaiset on laittanut, että joo voi seuloa, mutta sitten pidätte huolta, että kastelulla tai jollain estätte sen pölymisen, niin mä kysyn vaan, että miten te sen estätte, koska niin kun, se on pakko tehdä kuivalla materiaalilla se seulominen. Että tämä kaikki nyt todistaa sen, että sitä ei voi tehdä sillä tavalla, että sen pölyyn saisi kunnolla aisoihin. Mutta se, mitä mä ainakin aion keskittyä siihen, että se, että mä toivon, että yrittää tajua sen, että tähän, ihan tähän ympärille pitää tehdä ne meluvallit. Ja jos täällä on joku muu toiminta, niin sen ympärille tehdään se meluvalli. Ei mihinkään perkeleen alueen reunalle. Ei näillä alueen reunalla olevilla valleilla ole mitään merkitystä. Ne ei ole millään tavalla meluvalleja. Tämä, tämä, on jännä, että, yrittäjä ei, ei, tätä käsitä tai hyväksy ollenkaan. Niin tässä oli nyt tästä mullan seulonnasta. Ja tosiaan niin mä toivon, että tämä nyt valasi sitä vähän, mitä, mitä kaikkea tähän kuuluu. Että, että tosiaan niin kuin tässä on valtavasti tätä melua. Ja, ja se, että tämä mitä tämä teki nyt tässä, tämä tai pyöräkuorma, eli toi lisää tähän tätä multaa seulottavaksi, niin tätä toimintaa tehdään erittäin usein niin iltaisin, myöhään ja öisin, viikonloppuisin, koska tämä on sen verran hyvin näkymättömissä tässä, että et normaali ohikulkija ei näe sitä, se kuulee vaan sen äänen, mutta jollei se mene tuonne alueelle, niin se ei tiedä, että mistä on kysymys, eikä se todellakaan... Niin kun, osaa olettaa, että yrittäjä tekisi tämmöisen tempun. Ja, mutta tämä on siis ihan normaali. Tätä on vuodet, todella, todella niin kuin vuodet, vuodet tehty koko ajan. Et ei, tämä, tämä, ei ole mikään uusi temppu. Niin, niin muistakaa tämä. Okei, niin toivottavasti tästä tuli nyt niin kuin vähän tästä, tästä mullan seulonnasta. Mä koitan saada tehtyä järkeviä videoita, mutta voimavarat on sen verran vähissä, että näistä tulee väkisi vähän, vähän sekaavia, vähän turhan pitkiä, huonosti jäsenneltyjä. Mutta todella paljon kiitoksia, kun pysytte mukana. Ja toivottavasti nämä kuitenkin auttaa, auttaa teitä sitten sekä tämän tapauksen haitan kärsijöitä että sitten tulevaisuudessa muita. Niin tämä jakso osalta nyt kiitos paljon, kun kun katsoitte ja, ja tota, nähdään taas seuraavalla videolla ja se on morjes